erittäin isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Ja nyt välittömästi sieltä kuulkaa, muistaakseni, tuosta kulmasta, jommasta kummasta kulmasta löytyy peukalo. Pistäkäähän sinne peukaloa. Ja hei, pistäkää kanavaa tilaukseen ja pistäkää kilikelloa soimaan. Nimittäin 150 euroa 13 tuuman Opelin vanteilla piikkirenkaat. Erittäin loistavat. Me emme niitä tarvitse. Jos sinä tarvitset paikalta haettuna, pistä sinne viestiä vaikka Fasen kautta, niin löytyy. Ja sitten, kuulkaa, nämä tarvikkeet menevät meidän Driftinki-Mersu-projektin saamiseen tulille. Meillä on trailerin katsastushommia tuolla. Meillä on hirveästi puuhaa, että me saataisiin Driftinki-videota teille, rakkaat katsojat ja ystävät, tehtyä. Ja sponsorina toimii Petri Vallius. Erittäin isot uploadit hänelle. Yes. Mutta katsotaan, mitä muuta meikäläisellä on kampetta myytävänä. Täältä löytyy, kuulkaa, loistokuntoiset. Täällä on Facebookissakin ilmoitustaa 500 euroa. Can-Amin 12 tuuman vanteilla olevat Maxiksen sillat. Nämä on erittäin edullinen sarja, nimittäin nämä vanteet on suorat ja ehjät. Jotain kulumisen jälkiä toki näissä on, mutta näillä, kuulkaa, pääsee vaikka puuhun. Eli mönkiä miehille erittäin järeät renkaat. Niillä pääsee erittäin hyvin. Minulla ei ole niille mitään käyttöä. Jotenka ne joutaisi sitä seuraavalle henkilölle. Ne ovat erittäin edulliset tuohon hintaan, koska ne ovat vanteilla olevat valmiit renkaat, joilla pääsee möyhimään rapakossa ja hyvin. Sittenhän täällä olisi, kuulkaa, meikäläisenä tämä toinen Driftinkin Mersu, eli tämä laite, johonka on, kuulkaa, ohjelmoitu isompaa pumppua, on laitettu mannin suuttimia. Siinä on, kuulkaa, härrehuus, vaikka kuinka paljon kaiken näköistä palikkaa, niin tästä voi esittää tarjousta tästä ajoneuvosta, mutta ihan ilman sekään ei lähde tämä ajoneuvo. Siinä on tällä hetkellä siis tekniikka sellainen, että kun se kuumenee tuo moottori, niin se ei enää kuumana jaksa lähteä käyntiin, eli siellä on todennäköisesti sen verran väljyyttä männän renkaissa, eli voi olla, että vaatii niin sanotusti lohkon vaihtamisen, moottorin vaihtamisen. Mutta joka tapauksessa meikäläiseltä löytyisi siihen moottorikin ehjä, jos haluaa sellaista ruveta tekemään siihen. Mutta ajoneuvo kumminkin joka tapauksessa löytyy, ja siinä on sen verran laitettua viripalikkaa, että se ei kumminkaan ihan pilipalihinnalla lähde, mutta jonkinnäköisellä järkevällä. Nimittäin se on rekisterissä oleva. Ja se on koriltansa ehjä, eli se ei ole mätä. Tästä voisi tehdä vaikka tieliikenneajoneuvon tästä laitteesta. Ja siitä löytyy musta mörkö härskeä videota. 3 kiloahan se ahtaa tuolla Kiinan ahtimella, mikä tässä on. Ja ai vitsi, vieläkö on huikea peli se on. Mutta tavoitteena olisi siis päästä tänä kesänä valkoisella drifterillä radalle. Ja siihen tulee päivitystä. Löytyy myöskin tällaiset halvemmat mönkijän renkaat. Täällä on, kuulkaa, tuollainen koko näissä renkaissa. Näitä on 4 kappaletta. 2 kappaletta on näitä tällaisia ohkaisempia ja 2 kappaletta tällaisia leviämpiä. Katsotaan, mikä se leviämmän koko on. Tuossa ja tuossa. Eli nämä on ihan ehjät, mutta ehkä vähän vanhat. Ja voi olla jonkun verran, no kyllä nämä ihan kohtuulliset jonkunnäköiset on, että johonkin vehkeeseen siitä, kuulkaa, mönkkärirengasta, niin olisiko se sellainen 60 koko satsi. Sitten löytyy, kuulkaa, tätä kaikkien romujen keskelle hautautuneena tämä, kuulkaa, Matt Bulleri. Tämä, siellä on, kuulkaa, uudet etuiskuvaimentimet siellä edessä. Siellä on, kuulkaa, mahtava ketju täällä edessä ohjauksena. Jarrujärjestelmä, siitä on deaktivoitu, mutta tämä moottori saadaan kyllä käymään, eli pystytään testaamaan tätä moottoria, että se lähtee käymään. Eli täällä on Isuzun 1,7-litrainen TD-moottori, mutta sehän ei ole, se on tavallinen vakiomoottori, eli ei ole turbo, niin siinä on kaikki nämä, kuulkaa, turboahtimen, turbosysteemit ja kaikki, kuulkaa, turbot, ja tuolla on, kuulkaa, kaikki putket ja kaikki, ja siellä on, kuulkaa, turboahtimen, tuo turbon, aidon turbon syöttöpumppu tässä moottorissa. 150 koko laitos, kuulkaa. Siinä olisi, kuulkaa, koetut turvakaaret. Ai vitsi vieköön, kuulkaa. Ai vitsi vieköön, kuulkaa, jollekin, kuulkaa, kovettu projekti siitä rakenteluun. Mutta valitettavasti nämä eivät kuulu kauppaan. Ja nyt, rakkaat katsojat ja ystävät,
tähän loppuun. Katsotaan, miltä toi rasvamonttu näyttää. Meidän rasvamonttu näyttää täällä kuulkaa erittäin mielenkiintoiselta. Siellä on kuulkaa vettä. Me fiksailtiin tätä viime vuonna. Poistettiin sieltä kuravettä. Mutta sinne on kuulkaa, nyt kun kevät alkaa tulemaan, niin vesi puskee jälleen tulemaan tuonne komeasti tuolta. Tämähän on sellaista materiaalia, että voipahus, että voipahus, vettähän sinne tulee. Onko ideoita, että saako tätä vettä jollakin pysymään pois? Niin kuin, pitääkö täällä olla jatkuva pumppaus? Tämä uppopumppu ei ota aivan pohjalta, se on vähän omalla haasteellansa tämä homma täällä, mutta tämä on tilanne on tämä tällä hetkellä, juuri tällä hetkellä, kun te näette tämän videon. Ja tähän loppuun kiitokset Ahdille, joka on lyhyen sairastamisen jälkeen nukkunut pois meidän keskuudestamme. Ahti oli tämä meidän karvainen ystävämme. Mutta minä kiitän. Nähdään seuraavalla kerralla. Moi moi!